Hyvää iltapäivää kaikille. Tosiaan mulla on tällainen aihe, jonka sit kun aloin valmistautua tähän iltapäivään, niin huomasinkin, että tämä onkin aika haastava tehtävä. Ensiksi lähti ihan miettimään sitä, että kun olen vanhusten asumispalvelujen johtaja tuolla Turun kaupungissa, niin olenko mä itse järjestäjän roolissa. Ja loppuviimeksi päädyin kyllä sitten siihen, että totta kai se tavallaan se palvelutuotannon johtaminen korostuu tässä meidän nykyisessä toimintajärjestelmässä hyvin paljon, mutta yhtä lailla olen vähintäänkin tuottamassa tietoa siihen palvelujen järjestämiseen, ja jos ajatellaan esimerkiksi, että on erilaista tapa meilläkin tuottaa sitä palvelua, niin ne ostopalvelujen hankinta, ja ne on yksi keskeinen rooli. Ja sitä kautta on sitten vahvasti mukana myös tässä palvelujen järjestämisessä. Ja ajattelin, että tässä teen enempi tämmöistä pohdiskelua näistä tarkastelunäkökulmista, mitä se järjestäjän rooli on niin kuin tällä hetkellä, ja toisaalta sitten, että mitä se tulee olemaan sitten sotessa vuonna 2019. Koska itse ainakin näen, että nyt ne ajatukset ja askelmerkitkin on jo kovasti paljon sinne eteenpäin. Ei niinkään enää voi katsoa taaksepäin, eikä oikeastaan enää tätä hetkeäkään. Ja siitä yhteydessä sitten tuosta vähän, että mitä mä näen, että mistä se järjestäjän rooli muuttuu. No, totta kai me tarvitaan tietoa tämän järjestämisen näkökulmasta ikääntyvien terveydestä ja hyvinvoinnista. Tänään me ollaan jo kuultu erittäin hyviä luentoja tuolla aamupäivällä neuvonnasta palveluohjauksesta. Mulla on ehkä tähän nyt sitten vähän semmoinen enempi järjestäjän näkökulma, tai ainakin toivon, että on säännöllisen asiakkuuteen samalla tavalla palveluketjuun. Ja sitten jollakin tavalla yritän vetää yhteen sitä, että mitä tämä sitten kaikki tarkoittaa tämän järjestämisen näkökulmasta. Mutta yhtenä asiana tai yhtenä lähteenä halusin käyttää tässä tämän järjestäjän roolin hahmottamisessa tuohon lakiin ikääntyneen väestön toimintakyvyn tukemisesta sekä iäkkäiden sosiaali- ja terveyspalveluista ja siihen kirjattuja asioita. On toki paljon muitakin lainsäädännöllisiä asioita, jotka määrittää sitä, että mitä kunnan tehtävät on, mutta nämä mun mielestä on nyt niitä keskeisiä, kun puhutaan ikäihmisten palveluista. Ja täällä on niin kuin tämmöisiä tärkeitä asioita, mitkä liittyy tähän järjestämiseen. Esimerkiksi tämä ohjausta ja tukea muidenkin palvelujen kuin kunnan järjestämisvastuulla olevien sosiaali- ja terveyspalvelujen käyttöön. Laadukkaita palveluja yksilöllisesti, osallistua, tehdä valintoja. Eli tavallaan kaikkia niitä asioita, mitä jo tämän päivän alustajat on tuolla hienosti tuoneet esille. No, sitten edelleen siellä laissa todetaan, että kunnalla, kaupungilla pitää olla jonkinnäköinen suunnitelma näistä asioista, joka sitten integroituu tavalla tai toisella siihen kuntastrategiaan, ja siellä korostetaan sitä arvioinnin roolia, ja itse tässä nyt on ajatellut tuoda esille sen väestön hyvinvoinnin, terveyden, nämä palvelutarpeen arvioinnit, vastuut, mitä on sitten ne sisällöt, ja tuo kotiin vietävien palvelujen ensisijaisuus, pysyvyys, turvallisuus, merkityksellinen elämä, ja sitten tietenkin laadun ja riittävyyden arviointi. Ja tuossa tavallaan, jos peilaa vähän sitä tuossa noita aamupäivän puheenvuorojakin, niin siinä jo jäin miettimään sitä, että siellä taisi joissakin puheenvuoroissa tulla sitä, että puhuttiin, että on omaa palvelutuotantoa, on yksityisten ja kolmannen sektorin tuottamaa palvelua. No, ehkä me muutaman vuoden päästä olemme siinä tilanteessa, että onko meillä enää olemassa julkisen sektorin palvelua laisinkaan, vaan olemmeko me kaikki jonkinnäköisiä yhtiöitä ja olemme rinnakkain tuottamassa palveluja, ja sitten meillä on olemassa se järjestäjätaho, joka meiltä ostaa niitä palveluja. Mutta mitä tietoa sitten palvelujen järjestäjä tarvitsee, niin tuossa, mikä mun mielestä korostui jo aamupäivän puheenvuoroissakin, niin se ei ole ainoastaan se, että kun ollaan jo siinä vaiheessa, että tarvitaan niitä palveluja, vaan että myös siinä järjestäjän roolissa on hyvin tärkeää ikään kuin ennakoida niitä asioita ja toisaalta olla myös sitten ehkä viestimässä, antamassa tämmöistä inputtia niille muille toimijoille. Ja tässä nyt tietenkin tarkoitan erityisesti esimerkiksi kuntien muita toimialoja, on se sitten kulttuuri, liikuntapalvelut ja muut seikat, kuntasuunnittelu, rakentaminen, koska ne kaikki asiat on äärettömän tärkeitä, jotta ikääntyvät ihmiset
pärjää ja voivat hyvin siellä yksityiskodeissaan. Ja tässä on nyt tämmöinen pieni otos tuolta ATH-tutkimuksen tuloksista, miltä se näyttää turkulaisten näkökulmasta. Ja halusin ottaa tähän nimenomaan nämä 65 vuotta täyttäneet turkulaiset ihan sitä varten, että voidaan varmaan ajatella, että he ovat vielä niitä henkilöitä, joiden toimintakykyn päivittäiseen selviytymisen voidaan olla vaikuttamassa ja sitä kautta ehkäisemässä sinne palveluihin tuloa. Onko mennyt liian kaukana? Mä ajattelin, kun se särisi tuossa, niin mä ajattelin, että se kuulostaa pahalta, niin menin vähän kauemmaksi. Ja tässä nyt ihan muutamia asioita tuossa halusin väreillä laittaa esille. Eli jos me katsotaan turkulaisia 65 vuotta täyttäneitä ja katsotaan tuota trendiä, niin tupakoivien osuus on lisääntynyt vuodesta 2013, mikä ei tietenkään ole hyvä asia tämän terveyden ja hyvinvoinnin näkökulmasta. Mutta sitten tämä seuranta tai tämä trenditieto osoittaa kyllä monia asioita, jotka ovat parantuneet. Eli niiden osuus, jotka eivät harrasta liikuntaa, on vähentynyt. Niiden, jotka kokevat terveytensä keskitasoisiksi tai huonommiksi, heidän osuutensa on vähentynyt. Yksinäiseksi toteutuvien osuus on vähentynyt, ei paljoa, tai siinä on ollut vähän tuommoista ailahtelua ja niin edelleen. Mutta että jos ajatellaan siitä järjestämisen näkökulmasta, niin tämän tyyppiset tiedot, seurannat, mitä tehdään, ja varsinkin näistä saatava trenditieto on siinä niin tällä päivänä jo, ja varsinkin sitten tulevaisuudessa, niin erittäin arvokasta tietoa. Ja tätä kauttahan myös sitten saadaan niin kuin sitä, että mihin pitäisi erityisesti kiinnittää huomiota, jotta ollaan tukemassa sitä ikääntyvän väestön terveyttä ja hyvinvointia. No, järjestämisen näkökulmasta kun puhutaan, niin ei voi koskaan olla huomioimatta myöskään sitä, että miten se väestö ikääntyy. Ja tässä on nyt se, että miten paljon Turussa on ollut vuonna 2015 75 vuotta täyttäneitä, ja tässä on sitten otettu näitä seurantavuosia aina, että paljonko nyt kahden vuoden päästä on ennustettu heitä olevan enempi, no entä sitten se seuraava kolmevuotiskausi, paljonko tulee lisää ikääntyviä 75 vuotta täyttäneitä ja niin edelleen, eli tämä ei ole kumuloituva tieto, vaan se tarkoittaa aina, että tuossa esimerkiksi vuodesta 2020 vuoteen 2025 niin on ennustettu Tilastokeskuksen taholta, että se 75-vuotiaiden lukumäärä tulee kasvamaan lähes 4500 asukkaalla. Ja samalla tavalla sitten otin tuohon tuon 80-plus-vuotiaat ihan sitä varten, kun huomasin, että valtion ensi vuoden budjetissa niin indikaattori iäksi on otettu tuo 80 vuotta. Ja jos me ajatellaan sitten koko sitä Varsinais-Suomen maakuntaa, niin olemme vielä huomattavasti huikeimmissa luvuissa. Ja tämä ei tarkoita sitä, että haluan mitenkään nähdä, että ikääntyvä väestö on ongelma, mutta että tämä on tärkeä asia, mikä meidän tulee huomioida. Ja sitten, että jos me tavallaan ajatellaan, että me ikään kuin tämmöisen ajopuuteorian mukaan jatketaan sillä tavalla palvelujen tuottamista ja tavallaan ei olla tukemassa näiden ikäihmisten terveyden ja hyvinvoinnin ylläpysymistä, niin me ollaan aika ongelmatilanteessa, että jos tässä nyt rupeaa laskemaan, että paljonko meidän pitää jonkin 5 vuoden aikana esimerkiksi lisätä palveluja, on ne sitten kotiin vietäviä palveluja tai niitä ympärivuorokautisen hoidon palveluja. Eli erittäin tärkeä asia ennakoida näitä asioita ja käyttää tätä tietoa jo siinä vaiheessa, kun se iäkkäämpi väestö ei ole niissä palveluissa. No, sitten mä oon tässä, tämä on tämmöinen kuvio, mitä tuolla Turun seudulla on moneen eri yhteyteen muokattu eri asioihin, ja itse jotenkin hahmottelin tätä asiaa just tämän järjestämisen näkökulmasta, ja tuossa nyt otsakkeena on tuo neuvonta- ja palveluohjaus. Ja tämä pyrkii kuvaamaan sitä tämä kolmio, että tuolla tuo korkea reuna kuvaa sitä ikäluokan lukumäärää, suuruutta, eli tässä on nyt ne turkulaiset 75 vuotta täyttäneet. Ja tässä on nyt noita tavallaan, että millä voidaan olla sitten edistämässä ja tukemassa näiden iäkkäiden ihmisten terveyttä ja hyvinvointia, eli siellä on nämä liikuntakulttuuripalvelut, neuvonnat, ohjaukset, eli niitä asioita, mitä tuossa ollaan aamupäivällä jo kuultu. Ja sitten tavallaan siihen, että kuka niitä palveluja sitten on tällä hetkellä tuottamassa, niin poikkihallinnolliset palvelut, yksityiset ja kolmannen sektorin
toimijat, vapaaehtoiset. Heillähän on äärettömän merkittävä rooli. Ja sitten taas jos ajatellaan sitä, että mikä se on niin kuin järjestäjän näkökulmasta, niin siinä on erilaisia tapoja olla edistämässä, olla tukemassa. Et esimerkiksi nämä kolmas sektori tai vapaaehtoiset voivat toimia. Ja meillä Turussa yhtenä tämmöisenä keinona on otettu käyttöön se, että meillähän on 4 tämmöistä isoa vanhainkotikiinteistöä, jotka on nyt niin kuin toiminnallisesti muuttumassa tehostetuksi palveluasumiseksi, ja sitten meillä on 2 tämmöistä isoa palvelukeskusta, niin nyt kaupunki on avannut nämä tilat sellaiselle kolmannen sektorin toimijoille tai vapaaehtoisille toimijoille, jotka järjestävät iäkkäille ihmisille sellaista toimintaa, mikä tukee heidän terveyttä ja hyvinvointiaan. Eli se on tavallaan tällä hetkellä yksi keino, mitä järjestäjä voi tehdä, kun kunta on vielä omistamassa ne kiinteistöt ja kunta on järjestämässä sen palvelun niissä kiinteistöissä. No sitten tulee tietenkin järjestämisen näkökulmasta nämä matalan kynnyksen palvelut, asiakasohjaus, palveluohjaus, joista tänään on jo eri yhteyksissä kuultu hyviä alustuksia, ja varsinkin tuolla puhuttiin MAPLE 15, ja Matti Mäkelä kuvasi tai kertoi näitä, miten hän oli niin kuin hahmotellut näitä asiakassegmenttejä, niin nämähän tulee olemaan hyvin tärkeitä tässä kohtaa. Tällä hetkellä ainakaan meillä Turussa ehkä ei niin kuin järjestämisen näkökulmasta tämmöistä segmentointia ole vielä tehty. Ja sitten tulee loppuviimeksi ne säännölliset palvelut tai ne ikääntyvä väestö, mikä on siellä säännöllisissä palveluissa. Eli tavallaan mulle itselleni tässä kolmiossa on niin kuin tämmöistä 3 osatekijää, eli on vielä tämä porukka siitä ikääntyvästä väestöstä, joka itsenäisesti käyttää niitä palveluja toivottavasti, jotka ovat edistämässä heidän terveyttään ja hyvinvointiaan. Sitten meillä on tavallaan se ikääntyvä ihmisten väestö, joka tarvitsee ehkä siihen jo pientä tuuppausta ja ohjausta. Ja sitten meillä on ne, jotka on säännöllisissä palveluissa. Ja siinä vaiheessa, kun aloin itse miettiä tätä teemaa tässä näin, että järjestäjän rooli näissä muuttuvassa tilanteissa, niin huomasin, että aika paljonhan me, kun me puhutaan siitä palvelujen järjestämisestä tänä päivänä, niin me ollaan niin kuin täällä yhdessä kolmanneksessa. Eli tavallaan tällä hetkellä Turunkin väestöstä noin 27% 75 vuotta täyttäneistä käyttää säännöllisesti palveluja. Mutta sitten se yli 30% on näiden ulkopuolella, ja se on tietenkin se tärkeä asia, että millä tavalla järjestäjän roolissa voidaan olla edistämässä, tukemassa sitä, että he tulevat entistä myöhemmässä vaiheessa niihin palveluihin. No sitten tässä näin, että millä tavalla Turussa tällä hetkellä ollaan sitten järjestäjän roolissa käyttämässä sitä, tai mitä tietoa käytetään, mitä tehdään, niin tuo ikääntyvän väestön terveyttä ja hyvinvointia kuvaava trenditieto, eli se, mitä tuo ATH meille tuottaa. No, pyritään koko aika yhteistyössä meidän liikuntapalvelujen ja kulttuuripalvelujen kanssa kehittämään sitä, että hyödynnetään näyttöön perustuvaa tietoa, liittypä se sitten eri kulttuuripalveluihin tai liikuntapalveluihin. Ja sitä kautta rakentamaan sellaisia aktiviteetteja, viestimään niistä ikääntyvälle väestölle, jotta he osallistuvat niihin. Vertaisryhmät, vapaaehtoistoimijat ja digitaalisten palvelujen käyttö, samalla yhtä lailla kuin tuo teknologian hyödyntäminen. Ja laitoin tähän myös tämän palveluinnovaatiot ja palvelujen tuotteistaminen, joka ei niinkään ehkä ole meillä vielä näkynyt, mutta mikä tulee siellä tulevaisuudessa entistä tärkeämmäksi. No, tässä on yksi tämmöinen kuva. Me ollaan meidän tänne vanhusten asumispalveluihin saatu tänä keväänä tämmöisiä rinnakkain poljettavia pyöriä, ja näillä meidän asukkaat yhdessä työntekijöiden kanssa on sitten viilettäneet pitkin kaupunkia, ja tänäänkin meillä on ollut siellä tämmöinen yhdessäolon ja liikunnan päivää, että jos siellä on ollut yhtä kaunis päivä kuin täällä, niin uskon, että nämä pyörät on ollut aktiivisessa käytössä. No, tässä sitten, no ehkä tätä voisi ajatella, että tämä on tämmöistä turkulaista innovaatiota. Täällä on meidän kotihoidon ihmisiä, avopalvelujen ihmisiä, joille tämä asia on paljon tutumpi. Mutta että tässä on pyritty nimenomaan just siihen, että on tehty tämmöistä, lähdetty jo rakentamaan tämmöistä turkulaista palvelutorimallia, jossa on pyritty omaksumaan kaikki ne asiat, missä niin kuin ennakoidaan ja pyritään ohjaamaan sitä, että nämä iäkkäät ihmiset
hyödyntää, käyttää näitä erilaisia palveluja ja ikään kuin myös tämmöistä löytävää työtä saatu alkuun. Ja keskitetty asiakaspalveluohjaus on käynnistymässä ja toivottavasti sitten saadaan levitettyä se maakunnalliseksi yhteistyössä meidän muiden kuntien kanssa. Ja siinähän meillä on keskeisenä välineenä on sitten tuo Rice Greener, jonka käyttöönotto on tämän vuoden puolella käynnistynyt. No edelleen tässä muutamia tämmöisiä asioita, että millä tavalla tuolla Turun kaupungissa on tällä hetkellä pyritty niin kuin järjestämisen näkökulmasta edistämään iäkkäiden ihmisten hyvinvointia ja terveyttä. Meillä on siellä monia aktiivisia kolmannen sektorin toimijoita, esimerkiksi tämä syksyn ja talven menovinkit. Senioreille 2016 on 2 kertaa vuodessa julkaistava tämmöinen yhteenveto siitä, että mitä erilaisia palveluja on kaupungilla tarjolla. Ja ne on ryhmitelty tänne niin kuin kaupungin osittain sillä tavalla, että iäkkäiden olisi ne helppo sieltä löytää. Edelleen Turussa on senioriranneke, jonka iäkkäät ihmiset voivat ostaa 40€ hintaan 6 kuukauden ajalle, ja sitä voi sitten käyttää mielinmäärin. On se sitten eri liikuntapalveluja, uimahallia, museoita, omatoimia vertaisryhmiä. Ja sitten tuossa on mainintana vielä tuo, että hyvinvointitoimiala esimerkiksi on avannut nämä omat tilansa tälle hyvinvointia ja terveyttä edistävälle toiminnalle. Ja kehityskaaren alkuvaiheessa on olemassa sitten nämä digitaaliset palvelut, eli tämä munpalvelut.fi, jossa tällä hetkellä löytyy nyt lähinnä näitä siivouspalvelutuottajia, joka on tarkoitus sitten tässä ennen vuotta 2018 valjastaa nimenomaan niin kansalaisten kuin myös ammattilaisten käyttöön digitaalisen tiedon välittämisen kanavana. No sitten tuossa puheenjohtajakin totesi, että toivottavasti RAI on jotenkin mukana, niin RAI on totta kai niin Turussa ja se, mitä tuolla meidän maakunnassa on käyty keskusteluja siitä, että miten asioita lähdetään viemään eteenpäin, niin se on vahvasti mukana tässä toimintakyvyn laaja-alaisen arvioinnin kohdalla. Ja tietenkin sitten ei voi olla unohtamatta sitä, mitä Sirpa Andersson tuossa hyvin toi esille, nämä asiakkaan ja läheisen osallisuus ja tietenkin kansalaisten yhdenvertaisuus ja ennen kaikkea se, että oikeat palvelut oikeaan aikaan. Eli tuossa jo tuli mainittuakin, niin tuo Rice Greenerin käyttöönotto on meillä käynnistynyt tämän vuoden alkupuolella. Se on meidän omaishoidon ohjauksessa ja sitten se tulee sinne meidän palvelutorille ja palveluohjaukseen. Kotihoidossa meillä on käytössä tuo RAI HC. Se on ollut nyt sillä tavalla 1,5 vuotta lähes tulkoon kohta. Ja kaikkein pisimmän aikaa meillä on RAI ollut käytössä tuolla meidän ympärivuorokautisen hoidon yksiköissä. Et siitä on nyt jo 3 vuotta aikaa, kun otimme sen sinne käyttöön. No, sitten jos tarkastellaan tätä säännöllistä asiakkuutta järjestämisen näkökulmasta, niin tässä nyt vähän näköjään tulee toistoa. Eli me olemme ottaneet tämmöisen välineen käyttöön, jolla me voidaan tätä asiakasohjausta toteuttaa, mutta sen lisäksi me voidaan saada sitä arviointitietoa siitä. Tässä tuo Matti Mäkelä mun mielestä tosi hyvin puhui tästä palvelutarpeeseen perustuvasta asiakassegmentoinnista. Ja se on itselleni kanssa semmoinen erittäin tärkeä ja tämmöinen lempiaihe, mitä niin kuin aina pohtii, että millä tavalla esimerkiksi tuon RAI-tiedon pohjalta voi sitä segmentointia tehdä. Siellä on olemassa toki tämä RUK-rakenne. En tiedä ihan tarkalleen, miten se palvelee sitä. Tiedän, että sen pohjalta on Tampereella esimerkiksi tehty tätä tuotteistusta. Me emme toistaiseksi ole niin pitkällä vielä asiassa, mutta että kuitenkin se on asia, joka koko aika itää ja jota keskustellaan, ja nimenomaan sen palvelujen järjestämisen näkökulmasta. Ja toivottavasti tuossa, mitä aamupäivällä kuulimme, niin siitä kehkeytyy sellaista materiaalia ja tietoa, mitä on mahdollista sitten tuolla johtamisen tasolla soveltaa tulevina vuosina. Mutta että tätä me olemme hyvin paljon keskustelleet nimenomaan tästä järjestämisen näkökulmasta, että millä tavalla me pystyisimme sieltä valikoimaan ne oikeat indikaattorit esimerkiksi siitä kohden, että mitkä ennakoi niitä merkittäviä toimintakyvyn muutoksia tai romahduksia, tai joku tuossa mainita jossain aiemmassa yhteydessä, tai mitkä on ne tekijät, mitkä
indikoi sitä, että on tämä uhka joutua ympärivuorokautisen hoidon palveluihin on kasvanut. Mutta sitten me käytämme sitä erityisen paljon nyt johtamisen ja järjestämisen näkökulmasta, niin niitä laatuindikaattoreita, jolla tavalla me myös sitten meidän rahoittajille, eli meidän poliittisille päättäjille, täältä meidän ympärivuorokautisen hoidon osalta viestitämme sitä. Meillä on tässäkin kyllä sellainen ongelma, että meillä on tällä hetkellä vain meidän omassa palvelutuotannossa käytössä tuo RAI. Nyt ollaan parhaillaan kilpailuttamassa tai käynnistämässä kilpailutusta meidän tehostetun palveluasumisen osalta yhdessä 8 muun maakunnan kunnan kanssa. Ja siinä on nyt tämmöinen vakaa yhteinen tahto järjestämisen näkökulmasta, että se RAI on edellytys, että palveluntuottajalla pitää olla käytössä se RAI, jotta me saadaan niin kuin kaikista niistä, jotka on palveluissa, niin tätä samaa yhdenvertaista seurantatietoa. Tähän olen halunnut ottaa nyt 3 laatuindikaattoria, eli nämä on niitä laatuindikaattoreita, jotka me myös puolivuosittain raportoimme meidän lautakunnalle. Ja tosiaan tuo 2014 kevät, tai vuosi 2014 on ollut ensimmäinen kokonainen vuosi, jolloin voi ajatella, että se RAI oli otettu meidän kaikissa yksiköissä käyttöön. Meidän omassa palvelutuotannossa on vähän reilu 1100 asukasta. Ja tässä on mun mielestä positiivista asiaa se, että millä tavalla näkyy tämä positiivinen kehitystrendi siinä meidän toiminnassa. Ja toki tuossa, jos katsotaan vain vuoteessa elävät tai vuoteeseen hoidettavat, niin siinä tuo meidän tehostetun palveluasumisen kohdalta näkyy, että tilanne olisi mukaan huonontunut hurjan paljon, mutta tämä itse asiassa kertoo sitä, että me ollaan koko aika purettu sitä laitoshoitoa, muutettu tehostetuksi palveluasumiseksi, ja tänä päivänä meidän kaikkiin näihin palvelumuotoihin, mitä meillä tällä hetkellä vielä on, niin menee yhtä huonokuntoisia asiakkaita, ja meillä ei kukaan niin kuin enää muuta sitä varten, että se kunto heikkenee niin pois tehostetusta palveluasumisesta, että sitten siellä on ihan jotkut muut syyt, jos joskus joutuu siirtymään. Ja tuo ehkä, mitä itseäni erittäin paljon ilahduttaa, on tämä, mikä tässä nyt on nimennyt asukkaiden elämänlaatu. Eli tämä kuva niitä, joilla ei ole ollut sitä virikkeellistä toimintaa tai niitä aktiviteetteja. Ja tässä ollaan päästy kyllä todella hienosti eteenpäin, että miten meidän asukkaat osallistuu ja se huomioidaan jokaisen hoito- ja palvelusuunnitelmassa. Ja meillä on käytössä myös tämmöinen elinkaaritietolomake, eli tarkoittaa sitä, että kun uusi asukas tulee sinne yksikköön, niin yhdessä asukkaan ja omaisten kanssa kartoitetaan, että mitkä on ollut sellaisia asioita, mitkä on juuri tälle vanhukselle ollut tärkeitä. Mitä hän on harrastanut, onko hän halunnut kuunnella musiikkia tai mitä ikinä se sitten onkaan ollut. Ja jokaiselle pyritään järjestämään sitten mahdollisuus toteuttaa sitä omaa mielihalun aktiviteettia. Ja tuossa toi säännöllisten unilääkkeiden käyttö on kanssa merkittävästi vähentynyt. Ja ainakin nyt tänä päivänä tässä järjestäjän roolissa niin on ihan merkityksellisiä asioita ja merkityksellistä tietoa. No sitten tämä palveluketjuasia on ehkä se, mikä tässä järjestämisen roolissa on se kaikkein merkityksellisin. Ja tästähän meillä on oikeastaan hirvittävää vähän tietoa saatavilla tällä hetkellä. Et meillä on meidän omassa organisaatiossa meidän kontrollerit ja meidän tietotuotannon ihmiset ovat olleet tämmöisessä koulutuksessa, ja he ovat nyt pystyneet rakentamaan meille vanhuspalveluihin niin tämmöisiä palveluketjuja, jossa on pystytty niin kuin vangitsemaan kaikki ne palvelut, mitä ihminen on vuoden aikana käyttänyt. Ja se on nyt siinä vaiheessa, että siitä ei ole vielä varsinaisesti raportoitavaa tietoa, eli validoidaan vasta tällä hetkellä sitä tietoa, ja siitä on hyvä asia on se, että me saadaan siihen nyt tällä hetkellä liitettyä sitten myös ne eurot ja kaikki mahdolliset siirtymät, mitä siinä palveluketjussa on. Ja nämä siirtymäthän on, jos ajatellaan niin kuin taas tästä palvelujen järjestämisen näkökulmasta, niin nämähän on ne asiat, jotka pitäisi saada mahdollisimman hyvin minimoitua tulevaisuudessa. No sitten minulla oli tässä tämmöinen yksi kuvaus, vaan minusta oli tosi mielenkiintoista, että Matti Mäkeläkin tarkasteli niin kuin ympärivuorokautiseen hoitoon tulleiden asiakkaiden ensimmäistä arviointia ja mitä se asia kertoi. Ja siellä kiinnitti erityisesti huomiota, kun hän totesi, että sinne tuli asiakkaita, jotka tarvitsivat runsaasti apua. Ja näyttää siltä, että täällä meilläkin palveluihin tosiaan on tullut niitä, jotka tarvitsevat runsaasti palveluja, jolloin voi ehkä ajatella, että tämä voisi järjestäjän näkökulmasta viestiä sitä, että
palveluohjaus on onnistunut ja on onnistuttu hyvin siinä, että missä se iäkäs ihminen on siihen asti asunut ja saanut niitä palvelujaan. No, sit halusin ottaa tähän oikeastaan uudestaan vielä tämän saman kuvan, koska pohdiskelin sitä, että mitä tämä sitten tämä meidän tulevaisuus on oikein tästä nimenomaan tämän palvelujen järjestäjän näkökulmasta. Mikä on se järjestäjän rooli vuonna 2019? Millä perusteella ihan oikeasti se järjestäjä tekee niitä tilauksia? Millä välineillä tekee sitä seurantaa? Minkälaiset tuotepaketit meillä on käytössä? Onko meillä valtakunnallisesti käytössä Sitran tuotepaketit vai tuleeko meille eri variaatioita ja millä tavalla niitä lähdetään testaamaan? No sitten on yksi keskeinen asia tässä kanssa se, että ja erityisesti nyt miettii tätä omaa toimialansakin, että millä tavalla me pystytään kehittämään niitä eri muotoisia asumisen malleja. Meillä todennäköisesti silloin 2019 on niin, että meillä on se järjestäjä on eriytetty, meillä on eri tuottajia ja sitten meillä on joku, joka omistaa ne kiinteistöt esimerkiksi. Ja tätä minulla oli mahdollisuus esimerkiksi eilen meidän Varsinais-Suomen sote-muutosjohtajan kanssa vähän peilata näitä ajatuksia ja miettiä, että niin, että mitä se ihan oikeasti on, että onko meillä silloin vuonna 2019 niin siellä järjestäjällä niitä välineitä, millä se tekee niitä tilauksia. Ja toisaalta pohdiskeltiin myös sitä, että siellä järjestäjän puolella pitää olla aika vahvaa kehittämis- ja tutkimusosaamista, jotta tavallaan viedään sitä asiaa eteenpäin. Mutta toisaalta pohdittiin myös sitten sitä, että jos me ajatellaan, että järjestäjä haluaa tietenkin aina mahdollisimman edullisesti ostaa sitä palvelua niille palvelun tarvitsijoille, niin mikä on tavallaan sitten sen tuottajan rooli, että koska se tuottajahan joutuu koko aika kuitenkin ylläpitämään omaa tuotekehitystään. Että millä tavalla rakennetaan tavallaan siihen semmoinen hyvä yhteistyö, mikä niin kuin hyödyttää ja palvelee kaikkia ja ennen kaikkea tietenkin sitten niitä palvelun tarvitsijoita. Ja mä ainakin henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että RAI antaa meille mahdollisuuksia näihin asioihin, mutta että se tietenkin, että millä tavalla me saadaan yhdistettyä siihen sitten ne henkilöstöä kuvaavat resurssitiedot, eurotiedot, niin siinä varmaan on sitten tällä ITC:llä suuri rooli tässä tulevina kuukausina, tulevina vuosina. Mutta kuitenkin näen, että on hyvin paljon tekijöitä, jotka edistää myös tästä järjestäjän näkökulmasta näitä asioita ja tavallaan tämmöinen tietoon perustuva palvelujen järjestäminen on se ensiarvoisen tärkeä. Tarvitaan sitä validoitua tietoa niistä asiakkaan tarpeista ja tarvitaan sitä tietoa, että miten vaikuttavia ne interventiot on. Ja siihen kun saadaan vielä kytkettyä ne eurot ja tieto henkilöstöstä, niin päästään hyvällä vauhdilla eteenpäin. Ja tuossa kuten tuli mainittua, niin tämä tutkimusinnovaatiokehitys, niin se tulee olemaan entistä suuremmassa roolissa tässä kaikessa. Mutta varmasti on sitten myös niitä tekijöitä, jotka ainakin alkuvaiheessa on hidastamassa sitä, että miten näitä asioita saadaan vietyä eteenpäin, niin on se, että meillä on äärettömän paljon ensinnäkin erilaiset tietojärjestelmät. Tieto on varastoituna eri paikoissa, millä tavalla se saadaan integroitua niin, että siitä saadaan koostettua, esimerkiksi nyt ajattelen Varsinais-Suomen maakuntaa, että saadaan koostettua semmoinen hyvä kokonaisuus. Ja sitten tosiaan tämä, mitä tuo Mattikin tuossa viittasi aamupäivällä ja mihin jo itsekin viittasi vähän, niin nämä asiakkaiden segmentointi ja sitten asiakassegmenttien palveluketjuista saatava tieto ja siellä erityisesti ne kehitystä vaativat kohdat, niin millä tavalla me saamme ne haltuun ja niitä sitten paranneltua. Ja ehkä tuossa alkuvaiheessa järjestämisen näkökulmasta, niin varmaan se, että miten tunnistetaan se olennainen tieto siinä kokonaisuudessa. Kiitoksia. Kiitoksia. Pysy hetki vielä siinä, jos tulee hyviä kysymyksiä, niin saat vastailla nyt näistä, mitä ajatuksia herää.
Minkälaisia vertailukohtia teidän omilla alueilla ja paikkakunnilla on? Herättikö minkälaista? Lahna Lampilahtinen, Minna Vantaan kaupungilta. Vielä tähän Kirsin esitykseen se, että miten tähän sit lisätään tämä valinnanvapaus. Ja sen asiakkaan ja sitten omaisen, eli meillä on, jos puhutaan tehostetusta asumispalvelusta ja näistä raskaan hoidon yksiköistä, niin asiakkaat ei itse kyllä kykene valitsemaan, mutta sitten, että miten se saadaan tämä esimerkiksi RAI-tieto sen kaltaiseksi, että ihan kuka vaan Matti Meikäläinen osaa sitten sitä tulkita ja tehdä niitä valintoja. Ja sitten aina pelottaa se, mikä esimerkiksi RAVan mittarin käytössä oli, että ruvetaan manipuloimaan niitä tai ryhdytäänkö manipuloimaan jollakin tavalla niitä tuloksia, tai yritetäänkö, jotta saadaan se oma yksikkö näyttämään paremmalta tai jotain muuta, että tämä tämmöinen validointia sille, että se on luotettavaa se tieto. Ja mitä muuta mulle, mutta tämä on monimutkainen kokonaisuus, että miten tämä saadaan sillä tavalla läpinäkyväksi, ja että on koko Suomella esimerkiksi tämä RAI-järjestelmä, ja että sitä osataan käyttää. Ja että meillä on Vantaalla ollut niin varmaan niin kuin kohta 15 vuotta RAI-järjestelmä, joka koko ajan tuntuu, että kun työntekijät täällä Etelä-Suomessa varsinkin niin on, niin kuin vaihtaa työpaikkaa ja pistettä, niin se, että koulutetaan koko ajan siihen, että osataan tehdä RAIta, ja sitä ei tehdä yksin, vaan moniammatillisena tiiminä. Niin. Mutta myös tähän johtamiseen, ja se on tosi tärkeää, että se on johtamisen väline. Mutta ihan yhtä lailla me kaivataan Vantaalle niitä rahatietoja, ja että se niinku näkyy se koko kokonaisuus, mitä siihen liittyy. Siihen liittyy laatu ja liittyy raha, ja sitten se vaikuttavuus. Kyllä, joo, ja tuo valinnanvapaus on tosi mielenkiintoinen asia, että mitä se sitten on ja miten sitä viedään eteenpäin ja miten sitä tätä tietoa voidaan hyödyntää siinä. Joo, oikein. Älä vielä karkaa, jos tulee lisää kysymyksiä. Joo, hyvä tosiaan pointti tämä, ja toi on yksi sellainen asia, mitä mekin THL:ssä mietitään, tämä just, että miten sitä osaamista, sitä RAI-osaamista ylläpidetään siellä, ja yritetään toki tukea osaltamme sitä, ja se on semmoinen vaan loputon suo, koska tiedetään, että vaihtuvuus on suurta ja näin, mutta ja on tässä vähän koulutusjärjestelmää meidän pitämäämmekin ollaan kehittelemässä ja ehkä vähän ketterämmäksi, että saataisiko vaikka verkkokoulutusta tai tämän tyyppistä, jota olisi sitten voisi perehdytysjutussa käyttää ja mahdollisesti, että tämä olisi niitä keinoja hankkia sitä RAI-osaamisen tukea ja tietoa sekä ihan sille arvioijalle, mutta myöskin niille sitten siihen tiedon hyödyntämiseen, että se on kyllä ihan tässä meillä tapetilla tässä juurikin. Oliko vielä kysymyksiä Kirsille? Meillä on vähän tässä vielä aikaa, että mahdollisuus kysästä. Okei, saa haudutella. Voidaan vielä sitten lopuksi, jos tulee joku, niin kiitoksia oikein paljon Kirsille vielä. Tämä oli tosi mielenkiintoinen.